torstainen tekijä oli Jantso Jokeliin, joka tässä lopussa huuliharppua ja beatboxausta yhdisti. Hänet tunnetaan myös duosta Ataturk Band. Muusikon ja esseistin Jantso Jokeliinin tapasi Emilia Kruunvall. Yhden kesäsarja Television tiiliskivet jatkuu huomenna torstaina. TV-sarja 12 tarinaa Atlantic Citystä englantilaiseen politiikkaan, Washingtonin suunnittelusta englantilaisen lomahotelliin, South Badenista Twin Peaksiin. Television tiiliskivet 3. tuotantokausi torstaisin Yle Radio 1. 12 televisiosarjasta keskustellaan tänäkin kesänä. 2 jaksoa on takana. Huomenna torstaina on keskustelun aiheena West Wing-sarja. J.P. Pulkkisen toimittama